No niin, Laura, nyt, nyt on taas aika hakea seuratukea ja aika paljon faktaakin on jo selvinnyt, niin kerro ensin ihan lyhyesti, mitä tämä seuratuki tarkoittaa? No, seuratuki on siis liikunta- ja urheilua järjestävien yhdistysten kehittämisen tuki. Ja sillä yritetään saada lisää liikettä suomalaisiin lapsiin ja nuoriin ja miksei aikuisiinkin, mutta pääsääntöisesti nimenomaan kehittämistuki, toiminnan kehittämisen tuki. Okei, kuka sitä saa hakea? No, sitä saa hakea rekisteröityneet liikunta- ja urheilua järjestävät yhdistykset. Eli käytännössä liikunta- ja urheiluseurat, suomalaiset. Niin, suomeksi sanottuna urheiluseurat. Kyllä, okei, no se on nyt menossa se hakuaika, niin miten tämä on tämä hakuaika nyt käytännössä sitten? Eli haku päättyy 18. joulukuuta kello 16.15. Siihen mennessä pitäisi olla seuraverkkoon tehty hakemus ja sitten sen jälkeen vielä tulee toinen toimenpide, mikä pitää tehdä, eli tämä hakemus pitää tulostaa ja vielä lähettää opetus- ja kulttuuriministeriöön. Eli se pitäisi tehdä välittömästi sitten sen jälkeen, kun on se varsinainen sähköinen hakemus tehty. Joo. Palataan tuossa myöhemmin siihen, että miten se käytännössä, mistä tuosta saa lisää tietoa ja muuta, mutta kerros vielä, että mihin tarkoitukseen sitä seuratukea nyt voi hakea sitten? No, nimenomaan sen yhdistyksen toiminnan kehittämiseen ja niin, että siitä sitten hyötyy suomalaiset lapset ja nuoret. Et me saadaan lisää liikettä tänne, me saadaan laadunnettua toimintaa, että se olisi yhä haluttavampaa se liikkumisen liikkuminen niissä yhdistyksissä. Ja sitten sitä voi hakea myös sen yhdistyksen ihan kehittämistoimenpiteisiin, hallinnon kehittämiseen ja ihan palkkaamiseen. Ja erityisesti jos saataisiin lapsia ja nuoria liikkeelle ja heille osaavia ohjaajia ja valmentajia, niin siihenkin palkkaan tätä voi hakea. No, entä sitten jos on sellainen isompi seura ja niillä on ne haluaisi hakea vähän eri toimenpiteisiin, niin voiko yksi seura hakea useampaa? Joo. Kyllä voi hakea, mutta siinäkin niin kuin yhteistyö olisi tärkeää. Eli kannatettavampaa tietysti on niin, että se seura yksikkönä pystyisi tekemään yhteisen hyvän ison hakemuksen, että se olisi niin kuin suotavampaa. Okay. Mutta jos ne intressit on, vaikka että on yleisseura, että on monia jaostoja ja jaostolla olisi jotain pieniä innovatiivisia juttuja, millä he haluaisi sitä omaa toimintaa kehittää, niin totta kai voi hakea. Mutta siinäkin olisi hyvä sitten, että se yhdistyksen hallitus olisi oikeasti kartalla siitä asiasta niin, että he tietävät, että mitkä ensisijaisesti on heidän ne ykköshankkeet. Että olisi tärkeää, että ainakin hallitus itselleen tekisi selväksi, että mitkä he kokee, että on niin kuin ne tärkeimmät kehittämisen osa-alueet. Okei. No, paljon sitä rahaa saa hakea ja myönnetäänkö sitä useammalle vuodelle ja onko siinä joku oma rahoitusosuus näissä jutuissa? Joo. Sitä voi hakea kahdelle vuodelle. Kaksivuotinen kehittämishanke on ihan ok, mutta rahaa haetaan aina 12 kuukaudelle kerrallaan. Eli nyt tässä haussa tehdään ensin se, kirjataan tarkemmin se ensimmäinen vuosi, mutta selväksi pitää tulla, jos aikoo hakea sen kaksivuotisen kehittämishankerahan. Ja minimisumma on 2500 euroa, mitä voi hakea, ja maksimisumma on 15 000 euroa per vuosi. Ja sitten jos hakee kaksivuotista hanketta, niin pitää suunnitella jo seuraavan vuodenkin talous siihen hankkeeseen niin, että sitten se tukisumma olisi aleneva. Aleneva sitten sille seuraavalle vuodelle. Ja mä kannustan miettimään vielä sitten sen kolmannenkin vuoden, koska ajatushan on siihen, että tämä on kehittämishanke. Ja kun toiminta kehittyy, se laaduntuu, volyymi saattaa kasvaa, silloin löytyy ne konstit myös siihen, että miten sitten siinä kolmantena vuonna pärjätään toiminnassa ilman tätä tukea. Joo. No, miten tämä oma rahoitusosuus, että kun sitä budjettia tehdään siihen, niin vaaditaanko sinne jotain omaa rahoitusta? Joo, kyllä pitää olla. Että hyvin toimiva yhdistys miettii aina sen, että siellä on se oma rahoitus myös pohjalla. Ja minimissään neljäsosa, eli 25% pitäisi olla sitten kerättynä omasta takaa, omasta yhdistyksen budjetista. Joo. Että idea on se, että se kehittämistoiminta, mihin se raha tulee, niin se jäisi pysyväksi toiminnaksi sen jälkeen, kun se hanke päättyy. Juuri näin. Joo. Sehän olisi kauhean karhunpalvelus, jos me aloitetaan hyvä toiminta ja sitten se lakkautetaan sen takia, ettei raha riitä. Että meidän täytyy suunnitella asioita niin, että ne kantaa pitkälle. Joo. No, sanois vielä, mitä muuta siinä kannattaa ottaa huomioon, kun sitä hanketta kirjoittaa ja tekee, että jotain oleellisia tärkeitä asioita. No, se olisi ydinasia, että ei tehdä suunnitelmia vain rahan hakemiseksi, vaan tehdään suunnitelmia oikeasti sen toiminnan kehittämiseksi. Että seura miettisi,
että mitä me oikeasti halutaan saada aikaiseksi. Ja mä väitän, että aika moni seuratoimija niin haluaa edistää nimenomaan lasten ja nuorten liikkumista. Mm. Ja se on kuitenkin tässä tukimuodossa se yksi tärkeimmistä asioista. Okei. No mites nyt sitten, jos tästä haluaa lisää tietoa, niin mihin sä nyt ohjaat ihmiset? No, ensiksi mä ohjaan opetus- ja kulttuuriministeriön sivuille, eli lukekaa huolellisesti sieltä ne ohjeet. Ydinasia, lue ohjeet huolella ja lue ne vielä toiseen kertaan, että ymmärretään niitä. Ja ne olisi hyvä jakaa koko yhdistyksen hallituksen ihmisille, että kaikki perehtyisi niihin. Mitä tällä halutaan tukea, minkälaista toimintaa tällä rahoituksella halutaan tukea. Ja sitten seuraava vaihe on, että pitäisi perehtyä tähän seuraverkko.fi-sivustoon. Eli seuraverkko on nyt sellainen sivusto, jonne ruvetaan keräämään dataa suomalaisista urheiluseuroista. Eli nyt ekana vuonna, kun sinne kirjautuu sisään ja saa tunnukset omalle seuralle, niin se vaatii vähän työtä, että sinne saa ne seuran tiedot kirjattua. Mm. Eli se on ihan raakaa työntekoa vaan. Mutta se tulee palvelemaan tulevaisuudessa sitä seuraa. Eli meillä on nyt jo kuntia esimerkiksi, jotka myöntää tämän seuraverkon kautta niin kunnankin avustukset. Just, eli me päästä siihen tilanteeseen, että yhdessä paikassa on tiedot seuroista ja ei tarvi sitten aina niitä perustietoja joka niin, vuosi. Niin, kerran tekee ne sinne, niin ne on sen jälkeen sitten siellä. Kyllä, kyllä. Ja sitten päivitetään niitä vaan. Kyllä, just näin. Okei. Okay, ja siihen pitää perehtyä ajoissa. Et se ei ole ihan simppeli, mutta siihenkin sitten oppii ja tottuu, että kyllä osaavat seuratoimijat se handlaa. Joo. Okei, haluatko sanoa vielä jotain muuta tästä prosessista? No sen verran, että pyytäkää apua. Eli pyytäkää apua lajiliittojen seurakehittäjiltä, pyytäkää apua aluejärjestöjen seurakehittäjiltä. Mä tiedän, että mun kollegat on valmiina tällä hetkellä vastaamaan seuratukikysymyksiin. Ja totta kai ministeriöstäkin voi kysyä, mutta ensisijaisesti kysykää nyt meidän urheilujärjestöjen sisältä, ettei siellä sitten ministeriön pää joudu vastaamaan ihan yksinkertaisimpiin kysymyksiin, missä mekin voidaan auttaa. Ja luetuttakaa sitä hakemusta. Miettikää, että saadaanko me tämä oikeasti aikaiseksi tämä asia. Ei haeta rahaa rahan takia, vaan haetaan sen takia, että me saataisiin kehitettyä oikeasti pitkällä jänteellä seuraa. Sano nyt vielä tähän lopuksi, että mihin mennessä piti nyt hakea tämä? Eli hakemus pitää olla sähköisessä muodossa lähetettynä 18.12. kello 16.15 mennessä. Ja älkää aloittako lomakkeen täyttämistä sillä viikolla, vaan aloittakaa se jo edellisellä viikolla. Eli nyt pitää olla jo suunnitelmat niin kuin kirkkaana. Niin kuin ne varmasti on niillä, jotka haluaa kehittyä, niin kyllä tulevaisuus on suunniteltu nyt jo. Okei, hyvä. Kiitos Laura. Joo, kiitos. Tsemppiä hakemukseen.